20. 20. Čavrljanje 1. Small talk 1. Raskomotite se. Koittakaa viihtyä. Osjećajte se kao kod kuće. Olkaa kuin kotonanne. Što želite popiti? Mitä te haluaisitte juoda? Volite li glazbu? Pidättekö musiikista? Volim klasičnu glazbu. Minä pidän klassisesta musiikista. Ovdje su moji CD-i. Tässä ovat minun CD-levyni. Svirate li neki instrument? Soitatteko te jotain soitinta? Ovdje je moja gitara. Tässä on minun kitarani. Pjevate li rado? Laulatteko te mielellänne? Imate li djece? Onko teillä lapsia? Imate li psa? Onko teillä koira? Imate li mačku? Onko teillä kissa? Ovdje su moje knjige. Tässä ovat kirjani. Upravo čitam ovu knjigu. Minä luen juuri tätä kirjaa. Što rado čitate? Mitä te luette mielellänne? Idete li rado na koncert? Menettekö te mielellänne konserttiin? Idete li rado u kazalište? Menettekö te mielellänne teatteriin? Idete li rado u operu? Menettekö te mielellänne operaan?